Moi! Tänään tehdään luomuveriappelsiinimarmelaadia tällaisista andalusialaisista sanguinelli luomuveriappelsiineistä. Ja se on niinkin yksinkertaista, että meillä on 1 osa veriappelsiineja ja 1 osa ihan tavallista kidesokeria. Ja nämä veriappelsiinithan on mulle toimittanut freshland.fi. Aloitetaan keittämällä appelsiineja väljässä vedessä noin tunnin ajan. Puolita hedelmät heti lämpiminä ja kaavi hedelmäliha kattilaan. Suikaloi kuoret, osan voi halutessaan myös hienottaa. Lisää hedelmälihan joukkoon sokeri ja kuumenna seos 105 asteeseen. Siivilöi seos heti lämpimänä painellen siivilän läpi. Lisää joukkoon kuorisuikaleet ja kuumenna taas 105 asteeseen. Purkita marmelaadi heti desinfioitoihin lämpimiin lasipurkkeihin ja sulje tiiviisti. Anna purkkeen jäähtyä ja säilytä marmelaadi kylmässä. Tää resepti sun on ihan pakko kyllä testata, tästä tuli niin herkullista. Ja tää sopii leivän päälle tai vaikka leivontaan. Meinaatko testata?